One eternity later. Sitting on the bench, and I'm the one that called the shots. I don't know why you wanna beef, I know it's not about no that. Shed a little by my wrist, that's up and take it costs a lot. Serving y'all to a fiend, got junkies in and out the spot. Put a couple niggas
niggas on them niggas left me out of right. Feds coming through, goddamn, I gotta empty out the spot. Sliding out, I think it's time to take the Bentley out the lot. Took a G5 overseas and I landed on the thigh. Shotty blade and she white, she got stripes like a ref. I ain't worried about no problems, I can solve them by myself. Regular thought it was the one, label put them on the shelf. Cook her up and then I serve her on a platter like a shelf. Yes, I get money, yes, I get money. Yes, I be knowing what you want, I'm not no dummy. She ain't even bad, what she mean a mirror coffee. She said she a meal, Shawty must be time my lunch. Yeah, we going live. Oh yeah, we going live. Put a space cool, but I'm finna glide. Put some rain for Giottos on the ride. These niggas sitting on the bench, and I'm the one that called the shots. I know why you wanna beef, I know it's not about no that. Shed a little by my wrist, that's up and take it costs a lot. Serving y'all to a thing, got junkies in and out the spot. Put a couple niggas on them niggas, left me out of right. Siinä näette vähän meikäläisen jalkapäivää. Viikon toista jalkapäivää. Etureisi painotteisempi jalkapäivä. Sitä kautta, no en tiedä onko raskaampi. Ekas jalkapäivässä on 3 sarjaa häkki, joka on ihan semiperseestä. Mutta joo, nyt iski kyllä sen luokan jalkapäivän kooma, että huhhuh. Ja tän kruunaa sen, että ei oo ruokaa valmiina. Ei helvetti. Päässyt kanariisit loppumaan ja pitäisi uudet tehdä. Yleensä mulla on aina valmiina. Mut nyt ei oo, kun en jaksanut eilen tehdä. Ja nyt se kostautuu. Ja normisti mä ehkä oisin ennen reeniä sitten valmistanut ne. Mutta ajattelin nyt kun mä kuvasin ton reenin, niin että mä menen mahdollisimman aikaisin sinne salille, ettei siellä olisi niin paljon ihmisiä. Mutta nyt se sitten kostautuu. Mutta ei se mitään, tehdään nyt kanariisit. Tosiaan tällä hetkellä per annos tulee 150 grammaa kanaa ja 100 grammaa riisiä, 10 oliiviöljyä ja sitten ananasta. Siihen lisäksi 100 grammaa vihanneksia. Nyt mulla on tämmönen pakastimen tyhjennysprosessi, niin mulla on tämmösiä eri laatuja. Pari tommoista Kariniemen ja yksi tommonen Adrian. Tosta tulee 750 grammaa sopivasti, niin tosta tulee nopealla matikalla 5 annosta sitten. 5 annosta. Kokeillaan noi tosta menemään. Mutta oli kyllä hyvä jalkareeni, tuli hyvin progressia. Jalkaprässi on vähän semmonen, että se vähän silleen kettuilee. Tulee ihan hirveä paine päähän. Ei tuu nyt sitä pääsärkyä, mitä siinä yhdessä kohtaa oli, mistä mä viime videolla puhuin. Mutta ei se niinku sillai kaukannoo. Ja jotenkaan ihan... Ehkä siinä jäi 11 tankki, ei siinä kyllä 2 olisi todellakaan tullut, että silleen ihan optimal sinänsä. Failureen mä nyt niinku reenaan. Mut ei semmosia puolikkaitakaan ehkä kyllä. Vältetään niitä puolikkaita toistoja siis. Mut tosiaan kuvaushetkellä ja eiköhän myös julkaisuhetkellä niin 36 viikkoa kisoihin. Niin ne vaan viikot vähenee yksi kerrallaan. Kyllä se sieltä silleen aika äkkiä tulee. Tää on ainut ja oikea riisi. Jasmin riisi ja tää keltainen pussi. Eli nyt tätä tulee... Hetkonen, oliko se oli 5 annosta, eli 500 grammaa. On kyllä kauhea jalkapäivän kooma. En oo kyllä ainut, kelle tämmönen tulee sen verran. TikTokissa törmännyt samaa, mitä kaverit on sanonut. Ihan tiedättekö tämmönen niinku vetämätön olo. Nyt mä en jaksa kyllä pestä riiseä sen verran kovaa nälkä, että nyt äkkiä vaan koneeseen safkaa. Pannukin alkaa olla lämmin. Nyt mä ostin pitkästä aikaa taas tämmösen oliiviöljyspray. Ja nyt tilasin ton Fiven kanssa PPS-shopilta semmosen käytännön 0 kalorin valkosipulimakuisen paistosprayn. En sit tiedä miten se käytännössä toimii.
Siis sillä tavalla, että onko siinä kaikki noin niinku öljyn hyödyt silleen paistamisessa, että se ei tartu toi juttu ja pannu pysyy hyvänä. Mut sen näkee sitten. Vitsi, mulla on siis kova nälkä. Kello tulee 4 ja mä oon syönyt joskus, hetkonen, 11 aikaa ehkä. Aikaisemminkin varmaan oli. Jalkapäivät tuppaa vähän venymään ja sitten kun en heti ruokailun jälkeen lähde salille, niin ei kyllä joku pari tuntia mua kestää noin jalkapäivät nyt lomalla kestänyt. Kun jos silleen kiirettä tehdä, niin ottaa sit silleen ihan rauhassa, mutta nyt ensi viikolla takas töihin ja kuukauden päästä myös kouluun, niin ei sillä ihan liikaa aikaa olla siellä salilla. Mä vihaan reenata kiireessä, mutta välillä on pakko. Normisti mä käytän kotimaista, niitä ihan perusfileen suikalei. Se on just hyvä, siinä on 300 grammaa, niin se on aina kaksi settiä. 2 ateriaa saa siitä yhdestä paketista. Mut nyt mä ajattelin, että mä vaihan tohon kananjauhelihaa. Pirkan todennäköisesti. Se oli jonkun verran halvempaa kuin ne kanasuikaleet ja sitten mä jotenkin tykkäsin enemmän siitä. Koska kuivaksi ne menee joka tapauksessa sit, kun se on semmoista pienempää ja jollain tavalla murempaa. Ja se oli aika jees, kun mä kerran kokeilin. Voi olla, että mä jatkossa teen sitä. Näytetään mitä mausteja mä laitan, koska tää on oikeastaan aika hyvää tää kanaa mitä tulee. Tämmönen paprika smoked. Runsaalla kädellä. Tuo kiva väri. Tietty makuu. Sitten tommonen chili chipotle. Tää on silleen semitulista. Sitä silleen vähän varovaisemmin. Mut sillä ei kyllä ihan kunno. Ei me mitään vauvasuita ollut. Nyt pippurisekoitus on näköjään taas vaihteeksi loppu. Nyt sit tämmösestä valomyllystä. Ihan perus musta pippuria. Runsaasti sitäkin. Technical difficulties. Vähän kajuun maustetta. Sitäkin suht runsaasti. Sekoitetaan välille, ettei nää palaa kiinni. Sitten ihan suolaa. Käytän tätä mineraalisuolaa. Ja sit vielä tämmöstä valkosipulin maustetta. Riisit kiehuu ihan saakelin kovaa tuolla. Onneksi tää ruoka tulee ihan piru äkkiä. Mulla on ihan siis jäätävä nälkä. Ton näköistä kanaa. Kyllä huomaa, että on maustettu, että ei täällä niinku mitään koiran ruokaa tarvii syödä. Tää on niinku oikeesti ihan piru hyvä. Sitten sinne tulee vähän vokkivihanneksia, tommonen kilon pussi, niin sitä menee puolet pussista ja sitten tää on bangeri oliiviöljy. MP lifta soodastyymi. On ihan pirun nätti. Siellä tulee riisit. Arvasin, että jotain mä unohdin viimeksi kauppaan. Kävin hetkonen eilen. Tietenkin ne ananakset, kun kruunautuu koko ateria. Oi helvetti. No, mennään ilman ananasta sitten. Se on hyvä myös ollut siitä, että se on niinku toinen hiilarin lähde. Niin tarkoitus oli myös vähän siivoilla tänään. Ostin tämmöstä ikkunapesuainetta niinku peiliä varten. Pitäis toimittaa. Pitäis kyllä ikkunatkin pestä, mutta ei jaksa. Sitä mä en jaksa tehdä. Tervetuloa vaan, jos joku haluaa tulla pestä mun ikkunat. Kyllä mä kahvit keitän ja jos et juo kahvia, niin saat tommosen. Ja mä otan nyt yhden tommosen. Kello on vähän paljon, mutta nyt tarvii kyllä virtaa. On se aina vaan niin hyvää.
Siinä olisi nyt valmiit ateriat. Ton mä kiskon nyt ja sitten on 4 annosta, niin ai saatana. Kanaa, riisi, valkoinen monsteri ja Pro Body. Ei oo kyllä parempaa komboa. Noin nyt tosta naamariin. Mut tää video alkaa tulla päätökseen, niin tykkää videosta. Merkitsee paljon. Kommentoi parannusehdotuksia, mitä vaan. Palautetta. Ja tilaa kanava tietenkin. Pistä kello päälle, että missä seuraavia videoja. Kyllä näyttää nyt siltä, että näitä alkaa tulla. En lupaa pitää mitään tämmöistä kerran viikossa tahtia, mutta koitetaan nyt ainakin. Mutta ei muuta kuin ensi videon pariin. Kiitti kun katoit.